Joo, just näin. Eiks teidän koulussa ollut? Ei, mä en ainakaan. Näin minäkään. Noniin, Oskari, noniin, meneekö tää yli nyt? Tää hyppyri? Juu, menee sitten. Yli. Menee se. Joo, no niin. Mutta tuolta. Nui. Nui, no niin. Tuleeks holet nyt? Joo. Tästä tulee tonne ekaksi. Joo. Joo. Tää on vähän sellainen niinku... Jotenkin sellainen, tiiätsä? Tää ei oo sellainen niinku... Täällä ei mitään ihan älyttömää niihin, mitä se on luvia ainakaan. Tää on jotenkin tällainen niinku... Suomessa ois olla tällä rata ehkä. Voisko? Mut on tää hyvä rata. Joo. Et jos sä käynyt ajassa silloin ja sä et tiennyt, onks tää kova vai pehmeä. Täällä oli silloin niin kuraa. No. Tänne tulee hirveä turapeikki. Ja patti. Niin. Olis sä kuinka patilla kun te kävitte katsomaan? Oli. Joo. Very rough. Very rough track. Mitä sun haastatella, niin puhut sellaista rallia englantia? Very rough track, but the race was good. Puhu suomea. Easy jump. Easy jump. Okei. Tarvitsit sellaisen kameramiehen, et... Mä voin. Okei, se on kameramies. Noniin. Noniin, me ollaan nyt ketä oli? Pölva, Estonia. On vähän tällaista sontaa ja en oikein tiedä millä renkaalla pitäisi ajaa. Oikein myöhästyttiin laivasta ja muuten kaikki on ihan hyvin. Suomi perkele. Wide open vaan. Bam! Sinne, joo. Noniin, mennäänkö tää yli tää yppyrä? Tää menee tonne mutkaan asti, jos tulee kaasu. Okei, no niin Oskari tuplaa nyt. Vittu väki, noniin. On se heinä. Ei hitto. Tuo menee yli. Mä tuplaan ton. No hei, sun on pakko tuplata. Se on tuplattu 6-vitosella mönkäällä. Missä se lentii? Mä näin videon kun asti. No mä hyppään sit itekin. 6-vitosella. Te voit mennä makaamaan tohon uraaniin. Nyt toi hyppää sen tuplaan. Tai tuplaa toi autossa. No niin, me makaa siihen uraaniin, niin nähdään kuinka syvää se on. Ei kyllä kovin hyvää. Tuohon te herättää aamu. No niin, meneekö tää tästä? Tästä tonne? Okei. Tästä ulkoa ja tästä sisään. Joo, ehkä. Nyt sä nuuskit siellä. Mitä me on Finishline hyppyrissä? Finishline pitäisi olla seuraavassa hypyssä. No niin, ja toi on vähän tällainen kun ennen maalia pitää hidastaa. Toi on vähän tällainen stoppari, mikä on maali ja siihen pitää hidastaa, tiedätkö? Niin. Mun mielestä on järkeä, jos pitää ennen maalia hidastaa. Heittelet kiviä tänne radalle. Kyllä tuo menee yli tästä kun kiihdyttää sinne. No niin. Mikä on paras lähtöpaikka niinku? Tää. No nyt mä en kyllä pysty kilpakumppaneille kertomaan. Kyllähän se ei se on ainakaan tää. se ei oo. Okei, tää ei oo, okei. Onko niinku suora linja tonne? Just heräsin ja nyt mennään syömään aamupalaa ja sen jälkeen katsastukseen ja sit on aikaa ajot. No kuin tuolla kovennut lihan ja kylmää ei tullut yhtään mitään. Joo, mutta... Eikä siinä.
aika jo meni ihan ok. Eikä oman porukan 7, koko porukan 9. Sille yritetään parantaa tossa tokaserässä. Siellä on vähän vaikeeta noin eri osiot ja siellä on sellaisia isoja hyppyreitä ja tuplapattia ja tällä yritän olla varovainen. Yritetään jo parantaa sijoitusta toka erää, ei kun eka erää, niin joo, nyt mennään eka erää. No niin, mitä me huolletaan nyt? Mitä? Mitäs me huolletaan nyt? Ai mitä huolletaan? Niin. Vaihdetaan ilman putsari. Joo. Toka erää mennyt ihan putkeen. Meillä oli sain lähöstä, sain ihan ok lähön ja sitten pysyin siinä jonkun aikaa. Joku 7 olin. Sitten 6-7. Ja sitten kävi silleen, että ajoin penkkaa ja se oli 1 ohi. Yritetään toka erää parantaa sit taas. Okei, Oskari, millä taktiikalla lähdetään nyt kisaan? No, mutta pitää samaa vauhtia loppuun asti, ettei loppuisi kunta ja ottaa hyvää lähtöä. Mitä jos muuta jää kovempaa? Miksi pitää jää ite kovempaa?